tervetuloa venemessuille. Jos jonboatit kiinnostaa, niin nyt viikolla on hyvää aikaa tulla tutustumaan jonboatteihin täysin rauhassa. Että tällä messukeskuksessa ei ihan hirveästi ole ihmisiä tälle kesken viikkoon. Niin täällä saa ihan rauhassa tutustua näihin meidän jonboat-veneisiin. Mutta täältä löytää koko viikon. Meitä löytyy sitten täältä myös Reimarinen luotaimia ja sitten tietenkin meidän omat jigituotteet. Tuotekehityksen läpikäyneet Slim Keeperit ja uudet Rootless Fishingin fluorokarbonit ja sitten tietty kaikki meidän jigikalastustuotteet. Siinä on vähän small fishia ja pientä sädiä. Ei mitään. Tervetuloa, mut löytää täältä koko viikon.